Finish him! It was at this moment that he knew. He fucked up. Bye, have a great time. For sale. Thank you.
tökitään tikulla. No sehän kannattaa. Niistä tulee vaan vihaisempi. Eikä tuu. Ei. No, näin sit. No hyvä. Onko sulla buffer-kauttia vielä? En ole aivan varma. Buffer-koutti. Eipä taida muuten olla. Kansi pitää tallessa, jos tonne talvimaisemiin pitää mennä. Yes. Mites sulla ruoka yöma tilanne? On se aika hyvä, että just tossa joku aika sitten kusivettä keitin. Nice. Toi kuulostaa hyvältä. Vähän kusivettä. Keitipä tuossa vähän kusivettä. Mä en kyllä määrä, miksi näistä niinku... Ne vesiautomaatit. Miksi niistä tulee kusivettä? Mä oon miettinyt ihan samaa kuin ennen niistä tuli sitä mineraalivettä. Ja se on ihan niinku loogista, mutta miksi joku laittaisi kusivettä automaatteen? Jep. Kun on vittuillut työkavereille. Kiva rakentaa ulkona yöllä. Jee. Ettei nyt vaan sattuisi mitään. Ettei nyt vaan sattuisi mitään. Ei koskaan voi sattua mitään. Ei ollenkaan. Kohta tulee death message sitten. Yay! My hero! No. Pelasti päiväni. Anteeks. Kuuluks toi maukuminen? Ehkä. Se vastas sulle. Jeesus. Mitä Manu? Mitä tuut sä tänne? Hei, siin... Vetsonen aika. Simppa, laita kissa striimi. Kissa striimi. Hei, katti. Mäu! Sun perse on tiellä. Se on vähän niinku kissojen tarkoitus, hei.